Heinävedellä sijaitseva Valamon luostari on tullut vastaan myös matkailukulkuvälineillä, matkailuautoilla ja matkailuvaunuilla liikkuvia matkailijoita. Aiemmin luostari on rakentanut lähelle luostaria vierassataman, joihin voi tulla moottoriveneillä, purjeveneillä, hieman isoimmallakin aluksilla. Ja täällä on hyvät laituripaikat niitä varten. Tämän sataman, vierassataman yhteyteen on nyt sitten rakennettu myöskin tällainen matkaparkki, jota karavaanarit kautta maailman kutsuvat nimellä yleensä Stellplatz. Se on täysin ilmainen. Siellä yöpymisestä ei tarvitse maksaa. Ja täällä on jonkin verran palveluja saatavissa. Tuolla satamassa näkyy tuommoinen värikäs kuuppa. Siinä on Kemsan tyhjennyspaikka veneille. Ja samaan paikkaan voi kyllä tarvittaessa tyhjentää myös matkailuauton kemiallisen WC:n. Sen lisäksi täältä löytyy katos, missä voi ruokailla, sekä grilli tuossa vieressä. Ja vielä ihan puhtaan juomaveden vesipiste, josta voi ottaa vettä autoon tarvittaessa, jota voi käyttää ihan ruoanlaittoon, kahvinkeittoon. Se siis ei ole järvivettä, vaan tulee samasta vesiputkistosta, mistä tulee myöskin luostarin muu vesi porakaivosta. Sen lisäksi täältä löytyy tietysti tuommoinen roskahuoltoon tarkoitettu roskien jättöpaikka ja vieressä kemiallinen vessa. Ja siinä vieressä on sitten 5-6 paikkaa, jotka on ihan varattu, aidattu tuolla tavalla autoille tai vaunuille. Toki tänne mahtuu sitten muuhun tilaan lisääkin niitä autoja tarvittaessa, jos tänne niitä enemmän tulee. Ja luostari on todella tullut merkittävällä tavalla vastaan tässä asiassa. Yöpyminen täällä omassa matkakulkuvälineessä on täysin ilmaista. Tästä on varsin lyhyt matka kävellä luostariin tuota siltaa pitkin, ensin semmoinen vajaa 100 metriä ja sen jälkeen sitten, ja olisiko samanlainen matka tuonne luostariin, josta sitten löytyykin jo monenlaista palvelua, ravintolaa, kahvilaa, tarvittaessa vaikka majoitusta ja näyttelyjä, konsertteja silloin tällöin ja monenlaista muuta. Kannattaa tulla katsomaan Heinävedelle.